Ai ja, vem var där hemma? Birgit och Katja, min var hos Birgit och Katja. Jo, var det någon annan hemma hos dem än Birgit och Katja? Då, Birgit Teori och den där Birgit och Katjas mamma. Ai ja. Kamala kuuma oli siellä. Riket sånt? Jo. Mm-hmm. Hade du kiva? Mihinkään se tyynyt? Kanska. Vad lekte ni? Jissa. No, ja Jissa, att ni lekte kyrä hemma? Vi lekte hippa. Ai hippa, naata. Leikiks ne teidän kanssa? Leikki. Lekte ni också med dokko? Joo, där var också Barbin. Ai Barbin också, joo. Ja Hyttynen. Mm-hmm. Lekte ni utteella inne? Ja Hyttynen kattilan wow. Det är en fluga. Lekte ni utteella inne? Inne och ute. Ai inne och ute. Inne först, sen... Okej. Okay. Kenellä? Sille heinäsiin. Tuliko se takas se heinäsiirtä? Ei. Vaan mä hain sille ruokaa. No, missä se nyt on? Se on täällä ruokakomerossa. Se syö sitä. Heinää. Niin. Oh, se oli iso. Mutta on hyvä ateria. Ja tää on se lepopaikka. No lähetäänkö me? Joo. Kiire jonnekin kaupungissa. Mitä? Onko sulla kiire jonnekin kaupungissa? Ei, kun me vaan tehtiin virka-aikaa. Ei mitään semmoista. Huippaa, kun puhaltelee nyt. Mikä Irsi rekohi, mutta kun mä ventesin koin litrossa. 25. Siihen tätä. Tu recogiste muchos. Muy rápido.